Voiko tuosta jo päätellä jotta? Ainakin karkas mettää niitä meikärin mukaan, kun mulla loppu tuo virta kännykästä, niin piti jäädä sitä ottamaan. Tämähän oli jo käynyt metässä. Semmosia ne ukot on, ei ne mitään sano mihin ne lähti. Eikä tietysti tarvikaan. Eihän me akaakaan sanota aina.
Niin on liian ohuita. No lopussa. Mitenkäs niistä sitten? Tehdäänkö ne ihan niinku ristikko vai? Niin voi tehdä ristikon vaikka sitten. Tai porata reiä. Niin. Millä sitä reikää vois porata? Puupori. No niin jäi. Niin jäi. No. Siksikö ne pitää olla keloja, että ne palas? Nämä on palaamiskuivi. Sekö sinä on se idea? Kyllähän on taas voi raakan kipu ottaa, mutta ei joudu tälle. Niin, ei tälle vuodelle. Eikä joudu. Niin. Siinäpä niitä muuta. Siinäpä on. Pesämuna jo poltta puhuu. Niin on. Pieni pesämuna, erittäin pieni. Tästä on se aloitettu. Niin. Joo. Jääkö sulla siihen virrat päälle? Mankka näkyy olevan, että jääkö virrat päälle? Ai niin, radina. Joo. Joo. Kyllä veikkaas, että ne on melko kuivia. Kyllä varmaan. Ja on näitä yksi koot ponnissa. Niin. Kyllä. Itse asiassa aika kovankin näköisiä. Tästä olisi ollut vielä jatkolaatuja tuohon, jos olisi tarvinnut. Niin, olisi. Tämmöistä niin. Puustahan ne on sahattu nuo. Niin nuo. Lauvat. Joo. Kelo puista särkänmylly pitää olla. Kyllä. Hyvän tuoksusta puuta. Joo. Olis täällä tapahtunut mitään uutta? Niin vähän. Ei mitähän katon nurkka yhden korjaus. Ai jaa, katon nurkka. Tuohan tuota tein semmosen pienen palkkaksen tuolta pistesauma auka siihen. Ai jaa. Usku. Eipä sitä nyt paljon saa selvä ehkä siinä, mutta... Niin. Ei siinä varsinaista reikää ollut, mutta on semmonen rosonen paikka, niin arvoin, että ei tuliskaan reikä. Niin. Tuolla. Mikä tuo oli tuo ääni? Tuo. Oralla tuli antaa ääni. Tuommoiset äänet. Ai, no onpas erikoinen poralla tuli. Siinä on pohja. Kovaaks männyttämään. Mikä se? Ai, suoja. No ota nyt vielä talteen. Saa poraa vähän olla suojassa. Nää on vaikka aika purema.
pureva terä. Kovorppi. No miten ei riittäs. Tämmösiä tuota kynttilöitä. Jatkan kynttilöitä. Tuohon silleen mukavasti. No tuohon vaikuttaisi aika hyvältä. Tarvii sitä vielä enemmän. Niin. Sen verran on kylmä, että näpit jäätyy kuvaa tässä. Miten syvä se pitää olla? Tuohan se olla ihan tämän terän mitta. Kyllähän se näkyy menevän. Tuuletko se ottaa nuo lastut tänne ulos? Totta kai se ottaa, kun tuonne iso pakkohan se on. Tulee tiukkaa. Eikö sinne, että aini se ei ollut täydellä asennolla? Se ei. Oli räikkö vasta. Jaa. Loput on tippuun koppautta. Minkä asti se tuota... Sinne se. Ah niin, siihen pitää tehdä reikä, että... Ilmarin. Jaa, no onpa ovella. Menikö se siihen? Mä tiedän vielä. Ainakin eli tuota purut tuolla reihissä. Niin. Tehdään siihen parista suuntaan tuo. Näkyykö sieltä mistään valloa? Ei sitä näy. Parin suunnan imu. Tuossahan sulla on valmis. No se on kyllä oksan reikä mistä. Näkyykö kyllä, sieltä? Sille kuule. Näytä tännekin. Kuulitko? No minä näytän. No näytä. Kun minä pystyisin. No joo, kyllä siellä on. Tuli jo palo. Ei ollut kyllä ihan oikea tuli. Toinenko. Hui kamala, miten kylmä täällä on. Tuolla eli... Tuolta se jostaisi. Tää on luvan männy. On siihen. Onko se? Näytä, kun miekin kato. En tunsi tuosta perästä. Näkkeehän tuo. Muutone. Se meni siihen entiseen. Siellähän se on. No niin. Mä voitais siinhän... kyllä kokkeilla tuota. Kokkeillaanko me ihan nyt jo, vai? Onhan sen kokkeen. Pitäisköhän tuo ihan tulla pikkukosanille. Jätkän kynttilä tulille. Ottaako se tuosta tulee? Tää on tämmönen itsenäisyyspäivä harjoittelu nyt meillä. Saa joulukynttilänkin tuosta. Yeah.
sitä yritystä vielä. Sieltäkö se allalta pitääkin sytyttää? Sieltähän se lähtee palaamaan, että kun se sopii imuun sinne, niin se sieltä immöi se ilma. Jaa. Kovasti savuttaa. Pienhiukkasia ilmaan. No, pahempaakin syntti. Aika monessa paikkaa näitä pienhiukkasia, kun jätkenkynttilöitä tekee. Niin, ja siksi toiseksi, niin perkele, kun polttavat sademetsätkin. Niin jos tämmönen suomalainen polttaa muutaman jätkenkynttilö vuodessa, ei se montaa polta. Oikein kunnolla vetämään kyllä. Ei kun ei vielä syty kunnolla. Pitäisikö sinä olla joku perinteisempi sytytys? Tuolta. Tuolta kyllä jo pallaa, tuolta takkaa. Takkaa sytty. Kato. Kyllä kohisee jo. Siitä se kenttinen nyt. Sieltä rupesi semmonen terävä liekki. Niin rupesi. Kintti kahtoo siellä, että mikä tämä homma on. Tämä on jätkän kynttilä. Nähdään samalla, että miten nämä pallat, onko nämä riittävän kuivia. Niin. Kyllä ainakin vaikuttaisi kuivalta. Nyt tulee savut. Savustuu sun puheen. Niin savustuu. Pikkusen kävin tuosta kuvaamassa päältä, miltä se näyttää. Nyt se reikä on semmonen ja se ottaa sieltä ilman. Sieltä se ottaa kans. Kolme. Kello 3. Siitä nähdään suunnilleen miten pitkä se pallo. Kello 3 jätkän kynttilä. Kello 3 kohtaus. Kello 3 kohtaus. Oli tämmönen tänne. Kato miten hienosti. On se hieno. Kohta se rupeaa tuota palaamaan kunnolla, se herkkii savua. Niin, mutta tuo savukin on jotenkin nättiä, mutta eihän se ole kivaa se savuttaa ilmaan. Mutta ei se kauan savuta. Tämä, kun se pallaa tulla ettään, kun se niin. Kaasu tulla palaa vasta. Niin, paloo kaasu. No, nyt se just lopetti palaamisen. Äsken paloi jo pitkään tälle. Tää on tämmönen vähän rykivä jätkän kynttilä. Tää pitää vähän esilämmittää niinku autokin kylmänen. Niin, niin. Mitenkä se sitten ristikkomaisesti tekee? Niin? Pitääkö se vaan vetää alemmas sen ristikkoja? Niin, kyllä se tuota pallaa silleenkin hyvin. Joo. Tähän pallaa pitkään. Tämä pallaa kai pitempään, kun se ristikko on tehty. Niin. Mukavasti rutiissee tuo tulitus. Tai kohiissee. Niin. No nyt se sammuu. No, mikä sen se sammutti?
Eikä se vielä ole syttynyt kunnolla sisältä. Siihen pitäisi varmaan joku tuohi tiputella, niin tota... Vai mitä luulet? Se tykkii. Sytytyspala tai joku semmonen voisi tulla toimia sille helppo ratkaisu. No se voisi olla sytytyspala ihan hyvä. Se siitä. Jännä, että se vielä sammuu, vaikka se tuossa äsken jo paloi niin. Niin ja niin hyvin, mutta... Ja olisi se vielä voinut sitä syttyäkin, mutta... Ois, mutta hyvä sitä vähän auttaa. Kyllä se siitä nyt syttyy. Tuo tuulen suuntaan, tuo reikä, niin olisiko se paremmin... Niin, kun se tuonne täältä päin ottaa ja... Kato, heti parani, kun käänti tuulen suuntaan. Se rupes tuollekin palaamaan. Niin. Tuo. No, sitten se rupes happea saamaan paremmin. Joo, se ei sano happea kunnolla. Nyt se on hyvä. Se rupes palaamaan ihan voimalla. Niin just kun sanoin. Ei pitäis sanoa. Ei tuuli suunta muuttu. Tämmöstä pientä harjoittelua. Siinä se vaan palaa. Joo, palaa tosi nätisti nyt kun alun saa. Niin. 45 minuuttia on palannut ja ei tuo näytä vielä kovin paljon tuota sisällekin kun kahto, niin sillä ei joku vasta pikkuinen reikä tuolla. Niin. Pallaa varmaan vielä toisen mokoman vähintään. Kyllä. Saattaa olla, että se parituntisen pallo. Niin. Mitähän me keksittäis itsenäisyyspäivän videoon, jotta erikoista? Tässä melkein keksii, jotta erikoista. Joo, pitää miettiä. Jotakin, jos sitten jotakin. Jotain hauskaa. Mutta tämmöstä tänään. Siinäpä sitä on, niin tulee leimussa vähän näkyy, pikkusen vilkkuin naama. Niin, ei tarvi enempää näkyä. No niin. Ei muuta kuin mukavaa itsenäisyyspäivän odottelua kaikille. Sitä samaa.